Mennään vähän tiistain asioihin vielä. Tiistaina ainakin omaan silmään näytti, että kauden kovatasoisin peli, kun Skellefteå oli Hakametsässä. Siinä ottelussa lohkovoitto CHL:ssä varmistui. Minkälainen peli oli noin kaukalosta katsottuna? No kyllä siinä oli niin kuin, kyllä meillä oli silleen kalavelkoja sieltä Ruotsin pelistä jo, että sielläkin vaikka numerot oli aika rumat, niin silti pelattiin kohtalaisesti, että he olivat tosi tehokkaita. Ja sitten tiistaina kyllä niin kuin pelattiin jämäkkä peli, että siinä niin kuin oli paljon hyvää ja vaikka tota kaveri pääsi teki maaleja siinä, niin se ei vaikuttanut meidän tekemiseen ollenkaan. Et tiedettiin ja tuntuma oli koko ajan semmoinen, että pystytään voittamaan ja ollaan niin kuin koko ajan pelin päällä. Miten sä noin kokeneena konkarina noista CHL-peleistä ajattelet? Seuraajohto aina korostaa, että CHL on tosi tärkeä turnaus, mutta jotenkin tuntuu, että niin kuin yleisö ei ole ihan vielä sitä Suomessa löytänyt. Miten pelaajat ajattelee, minkälainen CHL:n asema tällä hetkellä on? No henkilökohtaisesti ainakin mä haluan menestyä siinäkin sarjassa. Mä haluan päästä siinäkin niin kuin pitkälle ja Tappara ei ole tosiaan ei ole ekaa kierrosta pidemmälle playoffeissa mennyt, niin kyllähän se pitää olla tavoitteena, että siinäkin pystytään olemaan niin kuin Euroopan huipulla. Kyllä me täällä ihan 110 ladataan niihinkin peleihin. Tosiaan niin kuin varmaan yleisö ei ehkä niin kuin pelaajia välttämättä tunne vastustaa joukkueesta, mutta jotain sellaista, jota tai tulevia vastustajakin tässä ajattelee, niin kyllä siellä on niin kuin joukkueellinen ihan kärkipelaaja Euroopasta vastassa. Joo, kyllä huippujoukkuetta on tälläkin kaudella jo nähty ja huomenna sitten arvotaan tosiaan toi seuraava vastustaja, mutta niin kuin sanoit, että sulla ainakin itsellä on 110 lasissa, niin kai sitä joku osoitus on se, että oot joukkueen niin sanottu topscorer, eli tehokkain pelaaja ollut tähän asti. No joo, tietenkin. Oma rooli on iso ollut monet vuodet tässä ja yrittää sitä kautta auttaa joukkuetta voittaa ja siellä peleissä on osunut mullekin niitä vaikka ei maaleja ole tullut, niin pystynyt ainakin avittamaan sitten siinä. Mutta kyllä me ajatellaan siitä ihan samalla lailla kuin sarjapeleistäkin tässä niin kuin omassa liigassa, niin kyllä me ajatellaan siinä, että joka peli lähdetään voittamaan ja se on tosi tärkeää niin kuin siinä rinnalla meille kumminkin. Miten koet tuon CHL:n ohjelman? Tässä pelataan kuitenkin aika harvakseltaan niitä pelejä. Nytkin on tässä melkein kuukauden tauko ennen kuin pudotuspelit alkaa. Sitten toisaalta kun niitä pelejä on, niin samaan aikaan osa pelaajista pelaa Eurohockey-tuuria, CHL ja kotosta liikaa. Ehtiikö pelaat kuinka palautua tässä ruuhkassa? No, kumminkin se, että eihän välttämättä niin kuin muutamaa pelaajaa enempää maajoukkuessa ole. Että ehkä noista yksittäisiä pelaajia, joille tulee isompi kuorma. Että jos meinaa tässä sarjassa ja sitten liigassakin pärjätä, että pelejä tulee paljon, niin rosterin pitää olla leveä. Ja saada, niin kuin meillä on kumminkin niin kuin kokoonpanon ulkopuolella aina tosi niin kuin hyvä laatu on meidän joukkueessa leveä, että kyllä me ainakin saadaan niin kuin sieltä sitten niin kuin hyviä pelaajia tilalle siinä, ja pystytään niin kuin pelaamaan leveällä rosterilla joka pelissä.